Tännepä. Niin, meidän. Joo. Katsotaanpa tästä ylös. Miljoona punkkia sen pusikon jälkeen saakeli. Aivan hirveä. Omiaton maisemat. Voi huljotella. Tuo on kyllä. Tuohin tuohon heilikkoon. Vielä pystyt juomaan sitä. Hei, mä voin ruutata se, jos mä haluat käsillä pestä sitä. Mä en oo juonut tässä vielä ollenkaan. No ei pestä se suu osaa vaan, että millä nää juot, että se on silleen puhas. Mä juon se. Nonni. Lähetä. Saat vielä hirviä puhas. No vastaakin ajas siististi. Ihan nurin naaman korkealla oli sitä putoa sinne. Tai missä? No. No kun sun renkasta jäi siihen kaikkeen. Ai! Hassua. Näkyyköhän tuossa videolla se Pateniemi-uusi asutusalue. Haetaan sitä rantaa pitkin. Etsitään se polku sieltä sitten. Häh? Älä aja lujaa. Ei jos jarru pette. Anna mulla puhelinsa. Marko.
No päivää päivää. Niin, joo, kyllä. Niin. Joo. Joo. Onnistuu. Onnistuu. Tuo sunnuntaina tota 10. Tai sitten voi olla ruveta myöhemmässä. Eikä niin ole jo saatu yöllä vasta. Olisiko puolelta päivää? Joo, saat nukkua rauhassa. No niin, siirretään sunnuntaille. Tämä passaa oikein hyvin. Aivan, joo. Tavoitellaan mennä kyllä sitten sillekin vaikka siksi aikaa. Joo. No mutta katsotaan sunnuntaina sitten, niin tuu puolelta päivä. Teemme läppi, joo, kiitoksia. Moro, moro. Kuka se oli? Asiakas. Joo, no ei tässä ne ranta nyt, että heittää näin kivaa.